Terve vaan! Mä oon meidän treeniksellä, odottelen Juho ja Jesse, joiden pitäisi tulla tänne piakkoin hakea kamaa tän illan keikalla. Nimittäin tänään on perjantai ja ollaan menossa Bar Bäkkärille soittamaan pitkästä aikaa. Mukava oikeasti mennä takas Bäkkärille vetää. Jos ootte seurannut tätä vlogia niin kun, edes jonkin aikaa, niin ootte ehkä seurannut tätä mun ja Juhon tarra haastetta tai kisaa. Eli meillä on Juhonkaan tällaiset boksit, oikeastaan niinku nuppikeissit, eli kitaran nupille, mikä seisoo tuossa kaapin päällä, niin sille on olemassa tällainen säilytysluota, tällaista vesivaneria ja jotain tämmöisiä kehikkoja siinä ympärillä. Niin sitten sinne se nuppi menee silloin, kun se on autossa tai pakettiautossa tai jossain takakontissa, jotta se menisi rikki. Ja sitten kun se menee lavalle, niin se otetaan pois siitä laatikosta. Ja se laatikko, se jää ihan tyhjäksi siinä vaiheessa, ihan turhaksi, niin se tarkoittaa sitä, että sen voi laittaa sen lavan etuosaan ja siihen voi niin kuin mennä päälle seisoon ja posettelee ja fiilistelee sitten keikan aikana. Ja jotta se näyttäisi vähän hienommalta, niin siinä pitää olla tietenkin tarroja. Ja tällä hetkellä Juho ounaa mua näissä tarroissa jonkun verran. Mutta mä oon yrittänyt ottaa Juho kiinni, ja siitä menee oikeasti niin kuin isot kiitokset teille kaikille, jotka olette tuonut mulle näitä tarroja aina keikkojen jälkeen, ties missä tilaisuuksissa. Ja mä oon saanut tänään vähän lisää tarroja, ajattelin, että mä voisin esitellä. Mä voisin ensin näyttää tämän tilanteen, eli tässä on nyt tää Juhon keissi, ja sitten tässä on mun keissi. Ja kuten huomaatte, niin mulla on vähän vähemmän kuin Juholla vielä toistaiseksi. Ehkä se vielä muuttuu tässä. No aika pahoin nämä tämmöiset paperiset tarrat, koska ne vähän niinku irtoilee. Niin tää on vähän haastava tää mun materiaali tässä. Ehkä. Tää ei kauhean hyvin pidä näitä. Pitää ehkä vetää jossain vaiheessa jotain liisteriä tähän päälle tai jotain. Mutta mä oon saanut tänään tämmösiä aika, tai siis tänään, milloin mä nyt sain nää. Mä veikkaan, että mä sain nää jo Jyväskylässä, mä luulisin. Nimittäin. Siellä sain tämmösiä hienoja tarroja. Ja mun ihan ehdottomat lempparit on nämä NHL-tarrat. Nämä on tosiaan, nämä muistuttaa mua tällaisesta, kun mä keräsin pienen lätkäkortteja. Niin se oli upeata aikaa se. Ja keräsin itse asiassa, olisiko ollut joko 94-95 tai 95-96 tai 93-94. En muista mikähän kausi oli, mutta keräsin tyyliin siis joku, tiedätkö 500 niinku SM-liiga lätkikorttia. Enkä tajunnut sitä, että sit kun tulee seuraava vuosi, niin ne kortit vaihtuu. Ja sit tavallaan ne on ihan vanhoja ne kortit. Ja sit mä olin vähän sillä, että no joo. Etten ostanut sitä enää niin paljon. Sit tässä on kans tämmösiä hienoja latelammas. Tai siis ei kortteja, vaan tarroja. Mitkä on ihan hienoja. Ja sit tietenkin tämmönen upea ei mainoksia, kiitos. Tää on tämmönen hyvä niinku muovinen tarra. Et mä veikkaan, että tämä saattaa pysyä jopa kiinni. Sitten on tämmöisiä Spider-Man-tarroja, mitkä on ilmeisesti sellaista jostain Spider-Man-elokuvan tarrakirja systeemistä. Ja tässä nämä on niin kuin jotenkin tosi mystisiä, koska on niin kuin mitään haju, mitä nämä osat. Tässä on yksi tämmöinen tyyppi, jolla ei ole niin kuin housuja. Tai sillä on housut kintuissa. Mä en niin kuin tajua mitään, mitä tässä tapahtuu, mutta kai mä ehkä laitan nää tai ainakin osan näistä tohon kiinni. No pare ois, koska mä oon aika paljon tappiolla. Mutta sellaiset oli tarroja. Hei, laittakaa kommentti, mikä on hienoin tarra tässä mun boksissa, mikä näitte. Ja jos tuutte keikoille, niin tuokaa mulle lisää tarroja, että mä voitan Juhan. Alright, nähdään ensi kerralla. Moro.